Etelä-Pohjanmaan liitto halusi koota yhdelle paperille alueen yhteisen tahdon. Mehän edustamme 18 eteläpohjalaiskuntaa ja hallitusohjelman tavoitteisiin on nyt kirjattu ne isot merkittävät asiat, joita me haluamme, että seuraavassa hallitusohjelmassa olisi sitten kirjattuna. No, näillä tavoitteilla on tarkoitus edistää Etelä-Pohjanmaan saavutettavuutta liikennehankkeiden kautta, edistää alueen osaamispääomaa koulutuksen lisäämisessä ja myös parantaa elinkeinoelämän ja yritysten toimintaedellytyksiä. Etelä-Pohjanmaahan on tunnettu yrittäjyydestään ja meillä asuu täällä aktiivisia ihmisiä. Kun me teemme konkreettisia esityksiä hallitusohjelmaan, se tarkoittaa sitä, että koko Suomi hyötyy. Näillä esittämillämme asioilla saadaan Suomi kasvuun ja koko valtiontalouskin parempaan kuntoon. Juuri nyt kannattaa erityisesti panostaa Etelä-Pohjanmaalle, niille alueille, joilla valo vielä kirkkaana palaa.